It's been 6 months and 7 days. Oh my god, so good. Mitä? Mitäs, voidaanko me siirtää ensi vuoteen? It has a really nice positive vibe. Makes you want to smile. Tunnistatte kukaan? Ei, mutta hyvä soundinen laulaja. Mut kuulostaa jotenkin tutulta. It's like a movie song, the movie soundtrack. It makes you think about your childhood. Sitten jos tää on vielä tosi hyvän näköinen ja karismaattinen mies, niin mulla on kilpakumppani. Teksti on tosi hyvä. Pikkusen samanlaista henkeä kuin viimevuotisessa voittajassa. Koskettava. Isollakin miehellä pääsee itse. Oh. No nyt pojat, no niin. Nyt lää. Siinä ei paljon kyse. It's a totally happy song. Friday night. Yes. Oh. Yes, yes, the Blue Brothers. Tuttuja ääniä. Rupes saman tien janoksaan. Ai et, no mahtavaa. Ja kyllä sä tiedät sen. Jala alle menee. Kyllä. Jalka alle. Lampet heilu. Siis tää on tonne neo-ysäri biisi. Toimii. 5/5. Wow. Her voice is really nice. Siis miksei meillä ole tällaisia syniä? Niin. Oi! Hämmentävää! Siis tää kertsi on niin ruotsalainen kuin jotenkin voi olla silleen. Tästä puuttuu vaan, että tässä laulaisi joku Pandora. Tässä on ihan jäätävät Günther-vipaat jostain syystä. Tässä on aika paljon semmoista kätkät-tunnelmaa. Ethän kallista arkua ostaa. Tämä on jotenkin tämmönen legendaarinen soundi heti. Mulla on mitään ideaa, mutta jotenkin tuli vielä samat kuin Loire-vipaat, eikö? Tämä on semmonen ääni, johon tekis mieli vaan silleen heittäytyy. Halpeusbiisi. Sille hyvällä tavalla. Tää uppoutuu jotenkin kuuntelemaan, mitä siinä sanotaan. I get the goosebumps. Jotenkin tietyllä tavalla tuttu ääni, mutta en niinku pysty paikantaa sellainen niinku... Onko tää Danny? Joo, tää on Danny! There's some like Johnny Cash American recordings. Yeah, his voice is full of knowledge. Ihana biisi! Danny goes Coldplay. Mahtava tää. Nouseva kuoro juttu tuo. Kauniit sanat. Country. Tää vähän Miley Cyrus-vibat. Tää on toi... Ollu Idol, siis toi... Oli ihan sikakovasta Idol, siis. Sen... Mikä sen nimi nyt on? Hanna Pakarinen. Joo, kitarajalla on ollut. Toimii aina. Tikkaan. Silläkin valtavalla tumma ääni tuolla mimmillä. Ai jenki. Jännittää, mihin tää vielä lähtee tässä. Tässä mun aivot hetken lepää. Tarttuvaa poliintoa, hyvää laulantaa. I like this energy now. Toi pieni Motown-piulu käväsee. Tulee jostain kuin Anastasia mieleen silleen, että joo, on vähän semmonen Anastasia. Tuli hyvä kertsi kyllä. This is a horse riding music. Tässä on ainakin hyvän koreografian. Hän mahtaa tuo pieni raspisoodi, niin tuo kuulostaa jostakin tuolla. Tämä on kyllä hauska toi lausoni, jotenkin semmoinen hyvin outo suomalaiselta. Onko sitten Arja Korisava vaikka tää? Poikki. Ihana ääni. Nyky on niin hyviä kaikkia. Onks tää nyt Axel? Axel. Joo, varmaan. Hyvät akkarit. Tuttu ihana ääni. Wow, what a voice. Took my breath away, like his singing. Tää ei oo country, mutta tässä on vähän semmoista niinku vibaa. Mä tykkään melodista. Like two angels in the sky. Oi, mikä melodi. Hobbit-leffossa sun näköiset kaverit siellä juoksevat. Oh, laulu on niin kaunis asia.
Tämäkään ei ole mikään riehaannuttava laulu, mutta jälleen oli hyvin tuotettu, hyvin laulettu ja uskottiin omaan ideaan. Oho, nyt tulee vähän modernia meininkiä. Mm. Hyvä, välillä vähän energiaa. Scratchit takas joo. Yes. Yeah. Oh yeah. Hei, nyt. Heavy musiikkia Suomesta. Parasta. Wow, I think this song is full of surprises. KMA pudottelee pommeja. Kyllä tällaisena 2000-luvun nuorena, niin toimii. Super voices. Okei, okay, kyllä tää tuotanto. Ihan sika hyvä. I haven't heard this kind of music in Finland ever. Put your middle fingers up. Yeah! Hyvä riffi kyllä. On kiva, on vähän angsti. Oi oi, mahtavaa. Mä näen jo pyrotekniikat ja mustat kaavut lavalla. Siis nahkaset. Suomalaisuudesta löytyy tämmöstä heavy rockia ja sitten heittäytyvää laulantaa ja tulkintaa ja kuoret oli hyvät. Onks tää se Euroviisubiisi? Disney tuli. Istun korkealla so kerrostalossa. Taso, jollekin on tuttu soundi. Mm. Mulla on aika vahva veikkaus, kun tää on. Sanotaanko yhtä aikaa? Ben. Ei! Reminds me of the times when my grandmother used to read me the fairy tale books and takes me back to those days. Taiteilija paneutuu tekstiin upealla tavalla. Mä tää uppoudun vaan näihin lyriikoihin. Tää on hyvä kohta. Tää on ilta. Eikö niin oo? Mun mielestä ilta on uusi Anna Eriksson. Ja sinä oot uusi Jyrki Kuusus. Helposti pääsee mukaan tähän, mistä puhutaan, kun mahtavia yksityiskohtia. Ai että! Näin! Hauska, että Tomi olla taustalla. Niin. She can sing. Crash. Kiva, kun toi hajoo vähän tuo ääni tossa. Tässä on semmonen pieni leijonakuningas viba tässä biisissä mun mielestä.